Terve, meikälä sen nimi on Jonni Loks ja tervetuloa mun Eminen pariin mistä meistä kasvomaski. Joo, mun piti tänään julkaistaa Aleksi Skiven päivä, ottaa kameran mukaan, mut se tippui mun taskusta ja tippui sängylle ja se jäi, kun mä en huomannut, että se tippus ensin pestä kädet ennen kuin kosketaan siihen maskiin. Joo. Nyt mä oon pahoillani. Ette ei saa sitä Aleksis Kivenpäivä -blogia. Mä yritän ensi viikolla julkaista se. No, mä oon tänne neku. En mä tiedä miksi mä en voi julkaista sitä saman tien. Mut niin. Jaa. Kyllä se vielä kerkee ensi viikolla julkaisemma. Joo. Täältä kattila. Se taisi olla kylmää vettä. Sitten annetaan kiehua. Otetaan sitä. Joo. Nyt vaan odotellaan, että toi rupeis kiehumaan. Joo. Saatko sinä sappaa? En, kun mä pesen toi maski. Joo. Aivan. En mä enää tähän aikaan laita safkaa. No, Yeah.
Hän ei laitanut lukkoon. Toto ovea lukkoon. Joo. Kyllä. Ajatelko, tähänkin kuukausi on mennyt ohi. Kello on ton verran. Tänään vielä käydä suihkussa. Tuon vielä kello on nytten. Joo, voi edes paljon. Joo, 6 minuuttia. Unoin sitten laittaa oven lukko. Tämä vai? Ei, ovessa oven. Joo niin, mutta mä en tosiaan Ei oo vielä. Laita varmuuden vuoksi toi. Joo. Sama levy näin. Tuleeko se siellä? Ole, katsotaan nyt. Tuleeko? Vai jääkö käsi vauhti?
Joo. Ajatelkaa sitä, että miksi nämä päivät menee niin nopeasti. Kuinkas nyt on 12 minuuttia, nice. Asiat on ihan myöhemmät näin korona toinen vaihe edelleen Suomessa uimaisten arvosuun. Hanne, mitä tää otsikko tarkoittaa? Asiantuntijat arvioivat näin koronan toinen vaihe etenee Suomessa. Huippu iskee marras-joulukuussa. Mitä se tarkoittaa? Huippu iskee? Niin, luultavasti tulee paljon sairastuneita marras-joulukuussa. Niin. Sitä se vaan meinaa. Niin. Voi joo. Se on heidän luulotautiansa. Kyllä mä mielestäni tiedän paremmin. Toi saa varmaan heittää menemään noin raaste. Joo, sen saa loput laittaa pois. Ei ole täydellistä vielä. Ehkä. Joo.
Sitten tää. Tänne. Sitten 10 min. Puhutetaan se vielä tonne. Ai niin, mun puhelin jäi tonne, no. Päivitä Oral-B Pro Expert -hammastahnaan. Oral-B, Suomen suuhygienistiliiton suosittelema. Maista Pauli New York Latte ja muut kylmät uutuusjuomat. No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Ronja. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään olisi tarkoitus lähteä vähän seikkailemaan, nimittäin semmoinen paikka nimeltä Prison Island laittoi mulle viikko sitten viestiä, että heillä on semmoinen paikka, mistä löytyy 28 huonetta, joiden sisällä on erilaisia tehtäviä, niin kuin semmoisia Fort Boyard-tyylisiä tehtäviä, jos jotkut muistaa, mä oon voittanutkin sen kerran. Noniin, let's go! Meidän olisi tarkoitus kolmistaan lähteä läpäisemään erilaisia tehtäviä tuolla vankilassa. Ehkä toi vähän dramaattinen. Laitetaan pikku esittää. Tell him.
improv-käyntiin. Prison Islandissa löytyy 28 erilaista haastetta, jotka vaativat ryhmältä taktikointia, tekniikkaa ja voimaa. Tavoitteena on kerätä tunnin aikana mahdollisimman paljon pisteitä. No niin, nyt ollaan astuttu vankilaan. Eli meidän niin alkaa aika sitten, kun me mennään ekaan vankilaan. Mä oon ihan hengailla vaan tää vankilassa. Meillä on aika paljon fyysisiä tehtäviä kyllä. Fysiikka. Siis tää on ihan jättimäisen kokoinen paikka. 5 minuuttia. Täällä on siis 28 huonetta. Mä oon aika paljon yllätynyt, että täällä on näin monta, mut voi olla, että ihan kaikki ei käy nyt läpi. Niin paljon voimme parantaa. Core blind. Onko tää niinku helppo, mistä me voidaan lähteä liikkeelle, niin me niinku tiffataan, mistä on kyse? Tää oli semmonen, se sama, mikä me nähtiin siinä videossa. Joo, otetaan se, lähdetään helposti. Jos me halutaan voittaa tää Prison Islandin mysteeri. Aletaan päästä. Tää on ehkä semmonen safe alku. Noni. Stressilevel 75, ollaanko me valmiit tämmöseen stressiin? Aika siis lähtee käyntiin siitä, kun tää lipuke osuu tohon noin. Meidän pitää saman tien mennä sisään, laittaa ovi kiinni ja lähteä suorittaa. Stressi 75. Hei, tämä on jo heitä. Siellä on palloja. Yksi. Kaksi. Mä sain korjattua. Miettikää ne, kun teillä on pidempi laaja. Mä en ehkä osu, vaikka se on noin lähellä. Missä ne palautat? Miksi mikä tykitys? Mä? LeBron James. Onko tämä koneita välejä? Kohta sä tulkita, mä häätän nyt isoja. Joo, iso vastaa 3 pistettä, että kans et sinne uudettaa. Minuutti aika. Siis kato, mä heittää. Mutta se tulppaa just tälleen mun käteen. Hyvä. Ai, että tää on helppo, mä luulen, että tää on vaikee. Eli yks vielä. Musta liikaa. Kuulet sä? Copycat. Matkijakissa. Me ei katsota yhtään, että mikä tää on. Mennään vaan sisään. Okei, täällä on tyrmä. Siinä on näkyy joku. Tässä me nyt ollaan. Tämä on siinä nappuloita, mutta tänne pitää olla monen vaikea. Toi, siinä on reikä alhaalla. Mä tässä pitää nyt silmään valoa. Siinä näkyy joku. Tässä me nyt ollaan. Tämä on siinä nappuloita, mutta tänne pitää olla monen vaikea. Toi, siinä on reikä alhaalla. Joo. 2 minuuttia vielä. Just. Ja no, kun on aina pitkä tauko, niin mä käyn joko syömässä vaikka kukokulmassa, niin kun heseillä on pitkä matka, niin voi olla aina myöhästy. Niin mä tän kukossa, koska kukko lähin, niin siellä syömässä, tai sitten mä käyn muutama lenkillä. Sen mä voitan, sillä mä niinku... Joo, kuinka paljon tää on kuvannut? 25 minuuttia. Harmi kamera ei erota.
No, ei nyt näe. Nyt on pyörit tulleet. Ai ja niin, no. Mulla taas on tullut pikku. Kirjoitus. Ah. Nyt on valmis. Oi. Laitetaan tähän. En mä nyt tiedä, tuliko se puhuttavaksi. Ai niin, täällä on hänen. No, en mä nyt. No ei sitä anna liikaa olla, mut no joo. Kun tuossa on tollanen jälki, mä voin näyttää. Tollanen. Eihän mun mielestä kuulu sulla tonne. No. Tosi, siinä. Mutta hei, tää video taitaa olla nyt tässä. Joo. Ei se kyllä mun mielestä ollut niinku kovinkaan kauan kattilassa. Noin, tämä video päättyy nyt tähän. Se on sitten. Moikka moi! Advanced Warfare! Voimme muuttaa!